on viimas kentomille, perottautuvan Tapion tällä hetkellä kärjessä Saskia Nahi, Puomiesti ja kakkosena Jyväskylän kentorotin Helmiina Harju ja nyt Jyväskylän kärkeen. Kolmannelle osuudelle lähdetään kuitenkin Tapiolle johtamana Silja Jaatinen, Annika Ahonen ja Jyväskylän miesti ja sitten Seinäjoki ja IFK. Tapio ensimmäisen akkuriosuudelle miestiä tuolta Kukkiranta Jyväskylällä Niia Salminen. Tapio töi Jyväskylä, kolmanneksi Seinäjoki ja neljäs IFK.